70, Juha Vanhala, Arja Räty, Haaste, Hamia. 72, Timo Pärkkäinen, Anu Rantanen, Kuopio. 75, Jani Kihlämäki, Mira Hyvärinen, Tepitä, Jyväskylä. 76, Markus Linnamaari, Turvinen, Tepitä, Jyväskylä. 78, Mika Määttänen, Jani Määttänen, Kutilata, Joensuu. Ja 79, Juha, anteeksi, Jari Lipula, Tiina Lipula, Kutilata, Joensuu. 7 paria olemme saaneet tähän finaaliin. Ja sori vaan, koska teillä on niin paljon ja tuomarit näkee teidät ekaa kerran, niin kappaleet on sitten ainakin 2 minuuttisia, jopa 3. Eihän se haittaa, niin hyvää kuntoisen näköistä sakkia näkyy olevan, että kyllä nämä jaksaa, vaikka senioriluokasta onkin kysymys. Sanoin tämän hyvällä. Ensimmäinen tanssi on samba. Τώρα βρέχω στα φιλιά σου. Παθαίνω να με κοιτάς. Πού να πάω πες μου. Ένα χαρτί και σπαθαίνω. Ένα χαρτί για πάντα σου. Αρέ, αρέ, αρέ. Να δω κι ας είμαι ρίσκα. Αρέ, αρέ, αρέ.
Meillä näki olevan siellä oikein hyvä meininki. Tässä tahtuu pieniä kolareita ja vähän ehkä töniimistä ja tämmöstä. Mut ei ne haittaa. Muista kun joku juontaja oli joskus sanonut, olikohan se täällä Joensuussa, en muista, niin se tanssiminen on sitä tuskaa ja kaikkea muuta ja sattuu jalankoihin ja sattuu joka paikkaan. Niin, että antakaa valua se niin kuin hyvynä ulos. Että ei tämmöisiä tuskaisia ilmeitä, vaan iloinen ilmeitä, että hirveästi sattuu. Seuraava. En tiedä miten seuraavassa tanssissa suhtaudutte, mutta itse kukin koreografian mukaan on vuorossa rumma. Seuraava
Vuorossa kaksi luokkaa yhtä aikaa Mattialle, pyydän Mattialle juniori kaksi. C-luokan pari 31, Miro Kiia, 33, Sami ja Ari.